Hyvä torjunta Setäseltä ja kiekko kotijoukkueelle nopeaan kääntöön. Pyritään Manuel Granalin johdolla. Vigreen ja sitten tällä! Tarmo Reunanen! Ja mikä vastahyökkäys ja mikä maali! Tarmo Reunanen ja Lukko 1-0 johtoon, kun vajaa 13 minuuttia ottelua takana. Se lähtee todella nopeasti tämä Lukon vastahyökkäys omista. Manuel Granal sekä Aaro Wiedgren tekevät loistavan esityön ja Tarmo Reunanen pamauttaa kauden neljäntensä. Kahden pelaajan paine Lukolta, Kemiläinen roiskaisee. Reunanen, jälleen tuo Lukon paine kyllä toimii hyvin ja Reunanen tukee sitä! Syöttää maalin eteen ja Justin Danford ohjaa kiekon alakulmaan ja Lukon 2-0 johtoon. Erinomainen paine hyökkäys päässä. Se pakottaa Tapparan roiskimaan ja Tarmo Reunanen tukee loistavasti tuolta viivalta tilannetta. Justin Danfordin kauden 10. maali ja Lukko johtaa jo 2-0. Alinen Ojamäki. Ojamäki siirtää siihen vierelle. Valisen laukaa, Vladin laukaus ei kuitenkaan mene, mutta sitten menee kun Tomas Zaborski. Ja minkä maalin sieltä slovakialainen heittää. Maalin kattoon upean taitavalla tavalla Tomas Zaborski. Minuutti erää pelaamatta ja Tappara tulee hetkessä maalin päähän. Videolta mennään vielä tarkistamaan tätä tilannetta, mutta on taitava, ihana suoritus suorastaan. Yllättävänkin kova on ollut Ben Vladin pistetahti, 12 ottelu ja 6 pinnaa. Kuusela pääsee leikkaamaan keskeltä ja viekö maaliin? Ei vie, vielä pelattavana Antti Erkinjuntti survoo kiekon sisään ja se on 2-2. Tappara avaus keskialueelta, Kuusela leikkaa läpiajoon. Oskari Setänen selvitti vielä sen, mutta kiekko jää pelattavaksi. Ja Antti Erkinjuntti survoo loppujen lopuksi pelin tasoihin. Joten Tappara on hetkessä, vaikka erätauko oli välissä, niin voi sanoa, että hetkessä tullut kahden maalin takaa rinnalle. Tässä se nähdään ensin. Tuo avaus Rantakarilta siihen keskelle. Setänen katselee, vielä kiekko jää pelattavaksi. Yhdessä Koiviston kanssa Danford pääsee kiekkoon. Pelaamaan itse Koivisto! Ja mikä maali! Toni Koivisto nostaa maali kattoon Justin Danfordin maukkaasta esityöstä. Ja Lukko jälleen johtoasemaan. Kolmatta erää pelattu 6-0-8, kun Ylitornion mies iskee Lukon 3-2 johtoon. Se on tämä tehokolmikko Danford DeFazio. Koivisto ensin kulmapeliä Danfordilta ja Koivistolta. Katsokaa miten vapaaksi Toni Koivisto jää. Viimamiehen paikan ottaa Rantakari. Kuusela leipoo kulmauksen kautta. Järvinen Kuusela. Nyt Lukko väliin. Koivistoinen tyhjän maali odottaa. Koivistoinen tarjoaa vielä Wiedgrenille. Ja Aaro Wiedgren tyhjää maaliin 4-2. 54 sekuntia ennen loppua. 4-2 ja Lukko matkalla 7. peräkkäiseen voittoon ensi kertaa sitten syyskuun 2009. 54 sekuntia jäljellä.